Terve! Jotkut on saattanut huomata mun storista, jotka ei ole huomanneet, niin käykääpä follaamassa @ThomasGrekov Instagramissa. Tiedätte mitä tapahtuu ja näette aivan tulikuumia asukuvia. Ei muuta kuin ottakaa haltuun. Ne ketkä ei ole seurannut, niin ensinnäkin mitä teette elämällänne ja toiseksenne, niin teidän tiedoksenne mulla meni jalka. Eli meikäläinen kävi vähän pelaamassa tuota sähälyä ja eipä siinä. Vissiin nähtiin saman tien, että siellä on uhka vastassa, nimittäin ensimmäisessä vaihossa nilkka ympäri ja ilmeisesti nivelsiteet siinä sitten vähän paukku. Mutta eipä siinä, sellaista se elämä joskus on ja tekevälle sattuu ja mieluummin muistakaa, että mieluummin tehkää ja sit vähän sattuu kuin silleen, että te tekis mitään. Turhan sitä on vaan niin kuin passivoitua elämässä, mutta hei, tosiaan jos oikeesti puhutaan, että mitä siinä kävi, niin mä astuin nilkalle tavallaan, käännyin nopeasti, astuin koko painolla nilkalle ja siinä ensimmäisessä vaihossa niin meikäläinen meni sitten nurin ja nilkka turposi sitten tuplaks siitä koosta, mitä se normisti on ja sit mä menin seuraavana aamuna lääkäriin ja sieltä tuli tuomio, että ei murtumia, mutta kolmisen viikkoa, nelisen viikkoa kepeillä. Saa nähdä, meneekö niinkään pitkään. Musta tuntuu, että ei välttämättä kestä niinkään pitkään. Mutta hei, tänään mä ajattelin puhua siitä, että miltä se elämä oikein tällaisen ramman näkökulmasta näyttää. Yritetään pitää homma kuitenkin asiallisen, hauskana ja mukavana ja positiivisena, joten mennään saman tien katsomaan, että miltä se oikein näyttää. Ensimmäisenä mainittakoon se, että kaikki kattoo sua säälien. Se on ihan fakta. Kaikki kun mä jolkottelen tuolla kadulla menemään näillä kepeillä, niin kaikki kattoi, että noin nuorena ja elämä oli vielä edessä, mutta nyt on kaikki vaan mennyt noin. Tässä mitään hätää, mulla on vaan noin kepit, mä oon kohta taas back in the game, back in the business. Mutta sitten tähän sääliin liittyen, niin se on erinomaista, koska saa aina paikan julkisissa. Joka tietysti on ihan selvääkin, että tarviikin sen istua paikan siinä mielessä, että kyllähän toi vaikeeta on, jos pitää koko ajan seistä. Mutta kyllä se on mukava, kun menee täyteen metro aamulla ja kaikki tekee tilaa ja näin suomalaisittain, kenenkään viereenhän ei istuta, niin noilla voi ilman muuta istua. Porukka oikein tekee tilaa. Ihmiset kattoo mua silleen, tolla pojalla on kyllä jo elämässä tarpeeksi vaikeeta. Niin ne ei viitti kyllä valittaa mulle mistään. Jos mä oon myöhässä, kukaan ei valita. Mä saan olla ihan rauhassa myös, kaikki kattoo. Se varmaan kävelee niin hitaasti noilla kepeilläänkin. Puoli tuntia myöhässä ja piti pitää esitelmä. Ei se mitään. Lisäksi tää on erinomainen icebreaker, koska mulla on puhunut ihmiset, ketkä on vaikka jollain samalla kurssilla tai muuta, niin kenenkään ei koskaan ollut missään väleissä, niin kysy vaan, että no mitäs sulle kävi? Mä tosiaan saattaa tietää, että Miisa on täällä mun kanssa Helsingissä asustelemassa nyt sellaisen 2-3 kuukautta. Ja tässä on taas sit se etu, että koska mä kokkasin aika paljon silloin, kun en ollut jalkapaketissa niin sanotusti, mutta nyt ei ole hirveästi tarvinnut kokkailla, kun eihän sitä voi kokata, kun on jalkapaketissa. Siis sehän on äärimmäisen haastavaa. Aika paljon saa ottaa lepiä, toki se on pakkokin, mutta tässä on näitä tällaisia pieniä positiivisia elämän aspekteja tässä tällaisena niin kuin keppirampana olemisella. Yksi hyvä pointti on myös se, että ottaako portaat vai hissi. Portaat on se terveellinen valinta, mutta eihän nyt keppimiestä kukaan oota, että se menee portaita. Niin meikäläinen menee aina hissillä, ei siinä hyvällä omalla tunnolla hisseihin vaan. Ja näillä kepeillähän on oikeasti aika hauska hyppiä. Tai no se oli hauskaa niin pitkään, kunnes tohon käteen tuli rakko. Sit tuli vähän nihkeämpää. Sä voit hyvällä omalla tunnolla, jos käyt salilla, niin skippaa sen jalkapäivän. Okei, tällä hetkellä ei välttämättä ehkä muutenkaan käytännöllisesti mennä salille, mutta sit kun sä vähän niinku kuntoutat sitä, niin helposti siinä voi pari viikkoa skippaa vielä jalkapäivää, koska tosi miehet ei käy jalkapäivää tekemässä ollenkaan, vaan tekee pelkkää rintaa ja haukkaa, niinhän se vaan menee. Niin hyvällä omalla tunnolla skippii vaan. Joo, en mä kato, mä en voi tehdä sitä, mä en voi kyykätä. Eikö sulla ollut se loukkaantuminen 3 kuukautta sitten? Joo, kato, ei pysty kuntouttaa. Yksi sellainen hyvin ongelmallinen asia on se, että kun noi valot, noi niin kuin kävelykadun valot, niin on ajoitettu silleen, että siinä on se tietty suunnilleen aika, kun se aina vaihtuu vihreäksi tai punaiseksi, niin kun menee noilla kepeillä, niin se on sen verran hitaampaa, että mä menen aina punaisia päin. Mä aina pääsen siitä vihreitten yli ja sitten ne aina kääntyy just punaiseksi, kun mä pääsen siihen seuraavaan suojatiehen. Ja se on aika raskasta, koska mulla menee niinku ennen mennyt jossakin matkassa vaikka 5 minsaan, nyt mulla menee 10. Että se vähän niinku
se vähän ärsyttää. Mä oon myös huomannut sen, että jopa mummot vetää mun ohi tuolla kadulla. Ei se ole mikään kilpailu. Jos joku mummo katsoo tätä, niin oikeesti ei tarvi ohitella. Kivempi kun mentäis vaan samaa tahtia, ettei tulisi kellekään paha mieli. Ja siitä just tästä ajasta, niin myöhästyminen on sallittu sen takia, koska kukaan ei valita, mutta sit toisaalta se myöhästyminen on myös taattu, koska on tottunut, että joku aika vie vaikka vartin, niin yhtäkkiä se onkin puoli tuntia sen takia, että sä oot vaan niin helputin hidas. Mä oon myös huomannut sen, että metrossa, jossa voi olla stressaavaa, koska kaikki niinku juoksentelee ees taas, niin vaikka olisi siinä metro-oven vieressä, kun se avautuu, niin saattaa olla vähän kiire päästä sisälle, koska ne ei kauhean kauan oottele ne ovet. Kysymys, jonka kepeillä kulkeva tulee kuulemaan monta kertaa. Saanko mä lainata sun keppejä? Ei, sä et saa lainata mun keppejä. Ai, sä lainasit jo mun keppejä. Kiva. Mut tosiaan tsemppiä kaikille, kellä voi olla jotain tän tyyppistä pikku vammaa tai muuta. Tsemppiä teille ja toki kaikille, kellä on sit jotain pysyvämpääkin vammaa tai muuta, niin tsemppiä myös teille. Kyllä elämässä aina tapahtuu kaiken näköistä, mut pitää pysyä positiivisena ja pitää pitää hyvä fiilis päällä, koska kyllähän tällaista jutut ärsyttää. Tosin toisaalta myös se juttu, että ei aina voi olla niin parasta ja bestiä, että välillä pitää sattua asioita, että oppii arvostaa niitä juttuja, mitä on. Kiitos kaikille, että katsoitte tämän videon. Kertokaa, mitä tykkäsitte. Käykää follaa mun insta, niin tiedätte aina, mitä tapahtuu. Ja kiitos kaikille katsojille. Hyvää päivän jatkoa ja tsemppiä, pitäkää ittenne turvassa. Moro!